Tässä on sitten auto tämä leikkimisen jälkeen. Katsokaa mikä savu tuolla katossa. Oot. Otan mä tuosta, että näkee kaikki. Elämä, oota mä tän zooma. Noniin. No niin, siellä lähettää ehkä kattoo. Siellä on valo jos. Silmiä kirvelee, ei voi mitään, pakko ottaa kalia. Siellä on taas lamppu. En näillekaan pahaa. No niin, moottori vähän savuttaa. Siellä on päädirektööri. Kävelee tänne päin. Kyllä me lähden ulos. Joo, eiköhän se